Tulet palaavat. Heljennyt kuuntelemaan tulen ääntä. Ja nukahdat pian 5 minuutin jälkeen. Olet syvässä unessa, kun kuulet tämän tulen terapeuttisen äänen. Tunnet kuinka alat vaipumaan syvään uneen. Nukut 2 vuorokautta yhtä kyytiä. Se on aika pitkä uni. Voit jopa nukkua kyllä melkein 4 vuorokautta. Se on vielä syvempää unta. Tämä tarina on tosi. Olen itsekin nukkunut viikon yhtä kyytiä ja laihtunut 10 kiloja. Se auttaa painon hallintaankin. Joo. Eipä tässä muuta kuin hyvää yötä kaikille. Hei.